puolen. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Kiitos, Tiina. Olen käynyt tämän läpi potkulaudalla. Ihanaa. Kaikki on koettu nämä Luonevan virrat ja Lemminkäisen äitinä. Mä tiedän. Mä ihmettelen, mä oon vähän hämilläni, mutta mä oon päässyt ympyrän. Tiedätkö mitä? Se on aivan ihana kuulla se, että sä tuot tämän asian tähän. Että näin sieltä tullaan. Silloin kun sä oot siellä virrassa ja tuntuu, että jotkut sisäiset tikarit pitää otteessa tai sä oot siellä suossa niin kuin edellinen soittaja, niin sinä tahdot kertoa, että hei, sieltä tullaan. Elämä kulkee ja sieltä tullaan ylös. Siihen pystyy rakentamaan kaarisillan sen virran yli. Mä tiedän. Sieltä kulkee. Toinen sen rakentaa. Kyllä. Ja toinen sieltä ojentaa sen käden siten, että sinunkaan elämä ei todellakaan ole helppoa, koska sä oot mukana tullut kantamaan tuollaista ääretöntä herkkyyttä. Ja sitten samalla sinut on laitettu kokemaan, käymään semmoisia niin jopa uskomattomalta tuntuvia asioita, joista et olisi silloin, kun sä oot ollut täynnä sitä luovuutta ja nuoruuden kukkeutta, et olisi osannut edes unta nähdä ja sinne sinut heitettiin. Näin kävi. Kiitos, että oot tullut sieltä ylös. Kiitos avusta. Mä oon askel askeleelta sieltä tullut teidän avustuksella. Ihan oikeasti en mä oon ymmärtänytkään aina, että missä mä olen, mutta niin minut on kannettu valoon. Kyllä. Kiitos tästä ja valoa kohti sitä hyvää oloa ja sitä kohtihan tästä koko ajan mennään. Kiitos. Kaikkea hyvää syksyn väriä ja eloa. Sitä myös sinulle toivotan. Kiitos. Hei. Hei hei. Rakkaat katsojat, miten kaunista on kohdata ihminen, jonka sielu ja sydän on niin auki.